Miten 12-vuotias poika selvisi lumen alla 40 minuuttia. Sen kuulette kohta, sillä tää on uutisvideo. Ja 75K, se meni rikki eilen, joten kiitos kaikille. Se oli niinku targettina, että 75K ennen kuin vuosi vaihtuu. Ja se meni vähän niinku etuaikaan jo rikki, joten iso, massiivinen kiitos kaikille tilanneille. Jos vielä uusi täällä tilahimessa kanava tuosta nyt ja heitä peukut pystyy. Kun te olette vieläkin vissiin nälkäisiä, niin pistetään uusi tavoite, eli pistetään se tavoite mun nimppareihin, eli mun nimpparit on Nuutin päivänä 13. tammikuuta, koska mun nimi on Nuutti, ei kai. Ja jos ennen mun nimppareita menee 80K rikkiin, niin mä lupaan sinne päivänä, kun 80K menee rikki, juoda 2,5 litraa vettä aivan oikein. En valehtele, tää ei oo mikään skämmi. Et joo, se on aika iso lupaus, mutta sen mä lupaan tehdä ja näin poispäin. Mutta joka tapauksessa mennään nyt niiden uutisten pariin. Eli lähdetään liikkeelle tänään Ranskasta, Alpeilta. Nimittäin siellä tapahtui pieni tapaturma, tai ei niin pienikään oikeastaan. Eli tosissaan, tämä kyseinen 12-vuotias poika oli 6 muun tyypin kanssa laskettelemassa Ranskassa Alpeilla keskiviikko aamulla, eli Tapanin päivänä. Eli yhtäkkiä kesken laskettelujen, niin lumimassa alkoi vaan niinku vyörymään alaspäin, vei tämän pojan mukanaan, ja kieri vaan alaspäin, niinku ei siinä paljon tehtävissä, kun niinku valtava lumimassa niinku kieri alaspäin, et sä pystyis oikein niinku mitään reagoimaan. Ja sitten tämä poika jäi sinne lumen alle yksinkertaisesti. Ja mitä sitten seuraavaksi, niin totta kai pyrittiin paikalle apua, tuli helikoptereita, koiria. Ylipäätänsä niinku apujoukkoja, ja jotka koitti niinku paikantaa sitä poikaa, että missä hän nyt sitten on. Ja poika valisi niinku lumen alla yksinkertaisesti, ja yleisesti, jos ihminen on 15 minsaa tai yli lumen alla, niin ei se selviä siellä hengissä. Ja tää poika oli peräti 40 minuuttia, mutta lopulta se löydettiin kuitenkin, ja tää oli täysin tajuissaan, hengissä, eikä mitään vakavia tapahtunut. Ja miksi näin? Niin tällä pojalla kävi tosi hyvä tuuri, elikkä vaikka se on niinku lumen alla periaatteessa, niin sitten se pystyi koko ajan niin kuin hengittämään, että niin kuin sen hengitystiet ei ollut peitossa, vaan se jostain niin kuin raosta pystyi hengittämään kuitenkin, mikä oli totta kai mahtava juttu, ja siis niin kuin tosi hyvää tuuria, että niin kuin tässä olisi voinut käydä tosi pahasti, mutta niin vaan tämä poika selvisi niin kuin mitään oikeastaan isompaa onnettomuutta, ja miten nämä muut tyypit, niille ei käynyt mitään, että niin kuin se lumimassa niin kuin osui vaan tähän poikaan ja vei sen mukanaan, mutta kaikki hyvin lopulta, että tämmönen niin kuin myöhäinen joululahja, joulun taika oli varmasti tässäkin, että poika selvisi hengissä, vaikka olikin vakava tilanne ja mahtava. Aloitetaan heti tällaisella niin kuin mukavemmalla uutisella ja sitten mennäänpä eteenpäin. Nimittäin nyt Suomessa on aika kylmä, olette ehkä huomannut, niin kuin nyt on joulukuu, kohta on tammikuu ja niin kuin ei ole kovinkaan lämmintä silleen. No, sen sijaan Australiassa on todella kuuma. Nimittäin nyt joulu toi myöskin Australian kunnon helleaallon, 25-30 astetta kenties, ehehei, noin amatöörilukemia vaan. Joissain päin Australia oli jopa noin 49 astetta lämmintä. Miettikää, 49, mä toistan, 49 astetta lämmintä. Joissain päin Australia tällä hetkellä, about sitä luokkaa. Yli 45 astetta ainakin, että niinku, miettikää sitä. Suomessa, jos on niinku tosi kuuma, joku tyylin 30 astetta, sit niinku saa pyyhkiä hikeä koko ajan. Mut melkein 50 astetta lämmintä. Toi on jo niinku mun mielestä liian lämmintä sinänsä. Et jo jossain päin maailmaa niinku palellaan ja toisaalla taas niinku hikoillaan ihan liikaakin. Et tosissaan ennen kaikkea läntinen Australia, eli muun muassa Marlborough sekä joku Bunnawanika, miten laustaan kuitenkin joka tapauksessa, niin täällä niinku oli just niinku kaikkein lämpimintä. Ja ollaan jopa lähellä lämpöennätyksiä, nimittäin lämpimin sää, mitä on koskaan mitattu Australiassa, on 50,7 astetta. Et nyt ollaan jo lähellä, miettikää, noin 50 astetta lämmintä, siis ihan crazyä. Mennään vähän viileempiin, coolimpiin uutisiin seuraavaksi. Okei, toi oli huono, mennään vaan eteenpäin, okei? Vanha sanontahan menee, että rikos ei kannata. No nyt se kannatti tässä tapauksessa, nimittäin mennään Yhdysvaltoihin, Coloradoon tosissaankin. Ja siellä on tämmönen paikka kuin Aspen, joka ennen kaikkea tunnettu niinku talvilomapaikkana rikkaille. Eli niinku monet rikkaat sinne menee kalliisiin hotelleihin ja majoittuu siellä, nukkuu hyvin, syö hyvin, laskettelee, mitä kaikkea ne tekeekään. Viettää joulua ylipäätänsä näin poispäin, no mut nyt sit kuitenkin täällä Aspenissa sijaitseva hotelli nimeltään Little Nell, niin siellä tapahtui pieni varkaus, tai ei niin pienikä nimittäin. Täällä kyseisen hotellin aulassa oli esillä vitriinissä kalliita koruja, ja keskellä päivää vähän ennen jouluaattoa varkaat se saapui paikalle ja avasi se vitriini ja sujautti korut laukkuihinsa ja lähti menemään. Eli perusrikos, ja kuinka arvokkaita nämä korut oli sitten, niin nämä varkat onnistui varastamaan noin 800 000 edestä koruja, niinku dollariin. Elikkä semmonen sievoisa summa, eikä näy nyt kiinni, että keskellä päivää vaan niinku astelee hotellin aulaa, ja kuka ei ollut katsomassa, niin hei, otanpa tästä korut messiin, pakkaa laukkuun, ja let's go! Saada vähän joulu, budjettia korkeammaksi tätä kautta.
mikä siinä? Ei ainakaan vielä tätä kuvatte sen myöskään kiinni, että tota noin, niin aika jännä. Ja musta tietenkin outo rikos silleen, tai ei niinku sinänsä mitään outoa muuten, mutta se, että keskellä päivää niinku niitä kunnolla vartioitu, että ne vaan niinku avasi se vitriini siitä ja niinku otti korut ja päätti niinku lähteä ja se onnistui vieläpä. Ihan kuin me oltais jossain niinku elokuvassa. Tää on joku huono komedia, tän on pakko olla, että miten niinku noin helposti voi periaatteessa onnistuakaan. Älkää silti koittako kotona, älkää varastako, tai ei kotona tai missään muuallakaan siis, mutta jotenkin toi vaan tuntuu erittäin oudolta. Ja sitten puhutaan vielä leluliikkeestä, nimittäin paikka aivan verraton, BR-lelukauppa on, tai siis oli. Oli. Nimittäin, olette varmaan kuullutkin tästä, moni pystyy tekemään tästä videoa myöskin, ja nyt sitten puhutaan tästä myöskin, elikkä editointisnipuks tässä, hei, kuvan tätä nyt yöllä, joten puhun nyt rauhallisemmin ja hitaammin, koska en halua herättää naapureita, no mutta kuitenkin, mulla kävi vähän pikkusen nolla moka tässä videossa tässä kohtaa, nimittäin mä en huomannut, että mun kamera oli lopettanut kuvaamisen tässä kohtaa. Älkää hätäilkö, mä oon kyllä kuvannut tän uudestaan, että uutiset jatkuu kohta. Kyllä, ei hätää, että mä kuvasin uudestaan. Halusin vain kertoa, kuinka rasittavaa oli kuvata uudestaan, kun oli muutenkin vähän kipeänä. Ja sitten vielä uudestaan kuvata puolet videosta 5/5. Jos kuvasin tätä videoa yli tunnin ja näin, niin halusin kertoa tämän teille kaikille, koska tämä on tärkeä story. Ja koska en tiedä, tulisiko tästä muuten 10 minuutin videota, niin kerronpa teille vielä vitsiin. Elikkä, vitsi menee näin. Haluatteko te kuulla vitsiin? Vastatkaa kommentteihin kyllä. Haluan kuulla vitsiin. Ja se vitsi menee näin. Kuningas söi sipsin. Hehe, olipa hauska juttu. No, joka tapauksessa. Hyvää uutta vuotta etukäteen kaikille. Mennään nyt takaisin uutisten pariin. Se olisi kuitenkin ensi videoon. Se on Moro sano poro. Eli Top Toy hakeutui tämän viikon perjantaina konkurssi, joka ehkä miettii, mikä me Top Toy, mikä juttu tämä nyt sitten on. No siis Top Toy omistaa Pohjoismaissa BR:n sekä Toys R Usin. Toys R Us, Toys R Us. No siis se kuitenkin, varmaan tiedätte mikä se on. Nää siis on kautta oli kaksi isoa lelukauppaketjua, jotka siis myi, no, leluja tietystikin Suomessakin aika laajaltikin. Ja mitä nyt tapahtuu, kun tämä Top Toy meni konkkaan, niin tota sen verran vaan, että kaikki BR sekä Toys R Usit suljetaan vuoden loppuun mennessä viimeistä, eli ihan kohta. Eli Suomessa ei kohta enää myöskään näitä liikkeitä ollenkaan. Ja BR:n muistolle varsinkin meitsi sytyttää kynttilän. Ne ei mulla ole kynttilöitä, mutta mä syön yhden Strepsilsin tämän videon jälkeen BR:n muistolle. Ei ole sponsattu, mutta kuitenkin syön silti tai imeskelen. No ja joka tapauksessa siis. Elikkä enää ei ole BR tai tota Toys R Usia Suomessakaan. Ihan kohta kaikki menee tota noin, niin suljetaan. Lappu lyödään luukulle. Ja onhan se mun mielestä vähän sääli, että ainakin mulla itsellä varsinkin toi BR kolahtaa vähän sydämeen, kun niinku kävi siellä paljon nuorempana varsinkin. No en mä kyllä enää ole siellä käynyt. En muista koska viimeksi. Ja jos sulla on joku muisto näistä liikkeistä, joku rakas muisto, joku rakas lelu vaikka sieltä tullut niinku ostettua, niin pistä ihmeessä kommentteihin. Mä muistan BR, mä ostin usein futiskortti. Mä olin oikein futiskortti holisti, jos voin noin sanoa nuorempana. Mä ostin niinku mun veljen kanssa tosi paljon futiskortteja. Siis mulla on Loimaalla mun niinku vanhempien kotona tuhansia futiskortteja. Oikeesti niitä tuli ostettua ihan liikaa. Ja nimenomaan BR:stä aika usein just tuli haettua, että se oli hyvä valikoima niitä. Ja niinku kyllä BR oli lapsuudessa tietty osa. Et kyllä sillä on palanen mun sydämessä, joten sinänsä vähän sääli. Ja tää on myös käyttänyt paljon somessa tota noin raivoa. Sen takia, että moni vanhempi osti lapsille lahjaksi muun muassa BR-lahjakortin nyt sitten. Ja mitä siellä tekee nyt sitten, kun ei ole niinku mitä sillä ostaa, kun ei ole enää varastoa. Moni on mennyt niinku kiinni jo, ja loputkin BR:t menee ihan kohta kiinni. Ja sen takia myöskin somessa on paljon niinku vihaisia kommentteja, ja tässä nyt pari niistä. Elikkä, kahden pojan joulu ja pitkäjänteinen säästäminen pilalla, olen täynnä raivoa, kirjoittaa Muori 83. Ja sitten otetaan vielä toinen, elikkä kyllä pojanpoikani pettyi, kun jäi lahjakortti lunastamatta. Oli jo miettinyt, mitä ostaa. Lasten pettämistä päivittelee nimimerkki Mummeli. Et sinänsä aika tota noin niin erikoista, mutta ne, jotka ostivat lahjakortin niinku just vasta, niin näillä on niinku luvattu hyvitys tästä, että niinku palauttaa rahat tästä, että niinku, joo. Ja moni myös haluaisi niinku vaihtaa lelunsa, joka on ostettu BR:stä, niin toiseen leluun, niinku, tai palauttaa lelunsa, mutta se ei oikein onnistu enää, että niinku, kyllä tämä on niinku aiheuttanut aika paljon niinku raivoakin, että yhtäkkiä niinku tulee lopetus. Ja myöskin moni BR:n työntekijä on niinku tästä yllättynyt, että on niinku vaan soitettu tyyli, että niinku, hei Raimo, älä tuu enää töihin, että niinku, ei enää työpaikka, että työpaikka meni alta nyt, että se on moro munkin puolesta, ja niinku tälleen, että työt vaan loppu, naps. Et harmi teille, joilla ehkä lopputyöt BR:ssä. Okei, mä uskon, että mun katsoissa on juurikaan BR:n työntekijöitä, mutta jos on, niin harmi juttu. Joka tapauksessa
se on ohi BRN Toys R Usin osalta. Siinä oli päivä uutiset, tällä kertaa puhuttiin vähän leluista, pojasta, joka selviytyi kuin ihmeen kaupalla, helteistä sekä totta kai varkauksista. Loppuun totta kai vielä tietovisa kysymys, eli puhutaan vielä yhden kerran BR-leluista, eli minkä maalainen BR-lelut on kautta oli, koska nyt lappu löydään luukulla näin pois. Vaihtoehdot on seuraavat, nimittäin A, norjalainen, B, saksalainen, C, suomalainen vai D, tanskalainen, eli onko se joko Norja, Saksa, Suomi vai Tanska, A, B, C vai D, vastaa ihmeessä, koska palkinnot on, no, kohtuullisia, ei ole kovinkaan, tai ei mitään parhaita, mutta kuitenkin ihan kelpo palkintoa joka tapauksessa, joten pistä vastaus A, B, C vai D, aika vielä 5 sekkaan, eli 1, 2, 3, 4 ja 5 ja ding ding ding, oikea vastaus on vastaus numero D, eli tanskalainen on BR-lelut, jos et tiennyt ennen, niin tietää ainakin nytten, ja kaikki te, jotka veikkaisitte oikein, saatte palkinnoksi, odottakapas hetki, täältä löytyypi, totta kai popcornia, yksi popcornin palanen kaikille teille, joten multa tuosta yli aikaisemmin, tulee postissa, mutta en tiedä koska, postilla on vähän nyt ruuhkaa, totta kai niin kuin aina tuppaa olemaan, niin, tää tulee sitten joskus teille, lähtee tosta noin suoraan postin mukana, mut hei, tää oli tässä, jos sä pidit tästä droppaamista tämän videon tykkäys, tilaa kanava, Routy 80, kun aina niin parit on se tavoite, ei siinä muuta, se olisi kuitenkin ensi videoon, se on moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoe. So when you see my name, just know I ain't some fucking average Joe.